kun ne kuvaukset voi tehdä sit myöhemminkin. Niin kuin fannilti on vähän mennyt. Niin. Joo. Aha. Okei. Okay. Eli ensi viikon tyttö. Mm. Onko se vaan tiistaa vai onko se niinku sitten se viikko? Joo. Okei, okay. Tässä se sopimus, että sä teet kanssa jotakin vai kuinka? Oi, tässä on auto tuolla. Ja tuli vahingossa annostanut sen, ei kauttanut heti uudelleen. Niin, niin. Se oli se ETC-valo oli hävinnyt,